paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Hola, meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tämä video aiheena on hyvää huomenta. Joo, mä oon ollut tässä jo hereillä. Nyt alkaa tupetukset. Joo. En tiedä minkälaisia videoita tänä tulee, mutta kai jonkinlaisia tulee. Ja illalla on taas sitten live-aika. Et, joo. Meni. Meni joskus 3 aikaa nukkuma. Joo. Tänään pitäis täti tykö mennä, mutta taas on mustia pilvejä. Joo. Tänään muuten lauantai. Huomenna on jo sunnuntai. Maanantaina taas sitten vaan töihin. Joo. Ajatellaan, ei oo enää kauan, kun taas tulee uusi intro ja outro ja vaihtuu profiilikuva ja sen sellaista. Kevätlive pitää saada valmiiksi ennen tiistaita. Summara. Huomasitko ne, että yökaudella tuli 3 videota? Kun oli vielä hereillä yöllä, niin päätin tehdä 3 videota. Joo. Huomenna olisi tarkoitus lähteä.
Joo. Näin on. Rankimä yksin. En tiedä missä, mä olen juhannus. Viikonloppuna oleks mä kämpillä vai täällä, en niin jumia. No se näkee sit ensi kuussa. En tiedä missä vielä juhannusta. Joo. Näin on. Syytäkää vaan niitä jonneja. Ja aina kommentoi vihaa. Tonne TikTokiin. Liveihin. Niin niiden ansiosta mä sitten lopetin koko TikTokin nimet. En jaksanut enää sitä vihan kommenttien määrää. Niiden tuli ihan jatkuvasti. Joka päivä kun mä livetin. Sitten koulun pihalla huudet, että koska TikTok live? Ei niitä tule enää. Piste. Katsotaan tuossa päivämmällä kello 3:lta. Esimerkiksi, niin kyllä lähden tätille, jos kumminkin rupeaa taas satain limaa. Että joo. Mut joo, se on moro. Ira kanavani, Ira kanavani.